Okei, se jäi Overwatchiin. Ja se varmaan ammut mua. Jep. Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälkeen uuden Pelataaks pelin pariin. Tänä vuorossa XCOM 2. Woo! XCOM Enemy Unknown ja Enemy Within oli aivan järjettömän hyviä pelejä. Ja se on tosi harmi, että mä en oo ikinä omistanut niitä pelejä itse. Mä oon pelannut niitä niin paljon niinku muitten osastoilla tai niinku muitten niinku koneilla ja niinku semmosella, ja mä tykkäsin siitä, mut mä en ikinä jostain syystä tullut hankkineeksi, joka on sillä harmi, koska mä tykkäsin siitä pelistä, että minkälainen se oli, ja mä oon kahtonut aivan järjetön määrä niinku muitten pelailuja siitä, niin sit mä oon kahtonut järjettömästi myös niinku striimejä siitä, ja mä olin niin onnessani, että XCOM 2 tulee, ja mä olin silleen niinku, että mä halusin tehdä XCOM Enemy Unknownista ja Enemy Withinista niinku sarjan tai niinku semmoisen, että niinku, että mä pelaisin sitä kanavalla. Mutta kun sitä ei missään vaiheessa niinku pystynyt tekemään, koska se niinku oli niinku sit mä niinku, kun mä ajattelin sitä, niin sit se oli niinku semmonen vähän niinku, että jäljessä jo niinku kaikista muusta, että mua niinku harmitti se, että se niinku, se oli vähän niinku silleen, että mä ajattelin, että hei, okei, mä voisin tehdä tässä, mä olisin, että okei, tää on vähän niinku kuollut juttu jo, tää niinku Enemy Unknown on vieläkin niinku tosi suosittupeli, mutta sit mä niinku XCOM 2 tulisi, mä olisin, että okei, mä säästän tän siihen, että mä niinku pelaan tää XCOM 2, joten mennään sitten suoraan New Game, pääsin oikein pitää katsoa, koska mä tiedän grafiikoista, että täällä ei kaikkea kannata laittaa päälle, esimerkiksi tuo Ambient Occlusion kuulemma niin kun vie aika paljon niin kun frame ratea poikkeen, kuten myös Anti-Aliasin, joten mä otan ne pois. Koska mitä mä oon kuullut, niin just sitä, että niin kun ne tosi paljon niin kun frame ratea pistää alas. Eli esimerkiksi nytkin, kun mä laitoin noin pois päältä, niin äsken oli frame rate 30, nyt se hyppäs 60. Joten se on hyvä, se on kiva. Niin kun, että niin kun sillä tavalla, niin kun, että tommoista vaikuttaa frame rate, en tiedä miksi. Mutta anyway, mennä sort of new game. Ja mä, challenge appropriate for players, rookie, appropriate for players, new tactical, ei, mä otan veteraani, koska se on semmonen kiva niinku pikkusysteemi, ja subtitles totta kai päälle. Okei, okay, here we go, let's go. Mennään eteenpäin. Moi. Excitement continues to build as city centers across the globe prepare for the 20th anniversary of Unification Day. Thousands line up at the site of the Great Accord, celebrating the formation of the Advent Coalition. Keeping with their promise to humanity, 12 new gene therapy clinics will be opening in select cities by the end of the new year. Despite the attempted attack by fringe elements, operations at the new facility in Paris thankfully remain unaffected. In response to the unprovoked intrusion on the eve of our most beloved celebration, the speaker reaches out to us. Mä en kannakaan tätä, oliko se Thin Man. Number of dissidents again repeat the mistakes of the old world. Striking as we celebrate. Okay. Savior of time and again offers only friendship and compassion. Yet these trivial actions could never break the bond between humanity and the elders. Elio! Peacekeeping forces have all. Eli mitä tää meinaa? Ne tarkoittaa sitä, että me hävittiin. Ekassa XCOMissa me hävittiin. Advent again assures all citizens that today's celebrations will continue as planned. Eli alienit on niinku täällä meidän mukana niinku, tai niinku ne on nyt niinku johtaa tätä meidän planeettaa näköjään. Great! Ja me ollaan nähtävästi niinku rebeleitä. Ja yritetään taistella sitä vastaan. Position. You were right. They've definitely got their hands full today. Mitä ne tekee? What? Prep gate crasher. 60 seconds. Ja hirveä vitja niinku turvallisuussysteemi. Jesus Christ. Jep, ilmiselvi alienet toi puhe tommoista. Au! Tyyppi, come on! Oh! Ovela! Kohta taitaa kuulua BOOM! Ja sitten kaikki räjähtää. Now. Damn! Signal received. Loud and clear. Gate crusher. Your turn. Yes! Let's go! Oh,
Wow. Sehän on aika teknologia vähän edistynyt. Tai se oli se kyllä XCOM Enemy Unknownissa ja näissäkin. Olihan se siinäkin aika edistynyt. Okei. Huiii! Me mennään ja me pelastetaan maailma näitä alien jutuilta. Mitä liian onkaan. Alright. Advent forces are swarming to the blast point. We need to move on the package before they figure out what we're up to. Okei. Okei, pääsimme pelaamaan. Oh, pääsimme pelaamaan. Nice, cool, okay, nice, here we go. First things first, you need to get out of sight. I know. Grab some cover near that low wall. I know. Copy that, moving up. Yep, let's go. Mene sinne, go. Yeah, you did it. Unit flag shows what selects charges held and the action remaining. Soldiers get 2 action per turn, blah blah blah. Position, but I'm exposed here. Okay, yeah, man, got that. Oh, we're watching. Let's see if you can't find a safer position further out. Looks like full cover ahead. Oh, come on, mä oisin halunnut... Ah, come on, okei, liiku sitten, saakeli. Mä oisin halunnut vittiä, että sä olisit laittanut itse Overwatchiin. Mutta täällä näköjään ei oo alienita vielä missään lähelläkään, joten... Joo, no, whatever. Keep pace with Crasher. Joo, joo, vittu, anna mun liikkua sitten. Double time. Whee! Here we go. Okei. Okay. Oh. They're holding position. We're gonna have to go through them. Stay out of sight till we're ready to strike. Copy that. Jesus, niitä on monta. Oikeesti. Meitä on vaan 2, niitä on miljoon. Okay. In the shadows, in the line. Elikkä tää on semmonen uusi systeemi, että useimmat missiot alkaa niinku, että sä oot concealment, eli sä oot niinku piilossa alieneilta ennen kuin ne näkee sut, kun sä, ennen kuin sä meet tohon, niinku päätät rundit noihin silmien systeemiin eteen. Joka on tosi kiva. Okei. Okay. Sä meet silmissä sinne. Sprintalle! Uja! Hoja! Hieno loikka! Hyvä veden läpi! Mä jos kyllä varmaan kuullut tolle slip, splash, splash. Mutta tää niinku, mitä tää auttaa niinku tän pelin pacein olemaan paljon niinku nopeempi, koska sun ei tarvi koko ajan niinku joka sekunti pelätä sitä, että sä niinku alienit näkis sut. Niin että sun ei tarvi liikkua sille niinku pikkuhiljaa sille, että kun tosi pelokas niinku ekas XCOM, sille hää, mua pelottaa, missä ne alienit on? Ja alienit kuulemma, mitä mä oon ymmärtänyt, ne tosi paljon nyt roumailee myös tässä, eli ne kävelee eestakas, ne ei vaan pysy paikallaan yhdessä kohtaa. Oliks toi nyt se reis, mikä me nähtiin tossa alussa? Okei, sä näytävästi porukan joku komentaja. Se pitäis opetella puhumaan vähän niinku ihmisten kieltä. Okei, nyt niitä on vaan 3. I got it. Ah, niitä on 4. Jesus. Okei, okay, cool. Okei. Okay. Press the action button. Wait, press end. Ah, on action button. Okei. Okay. Ei meidän pitää. Fire weapon. Okei, okay, really? Oh, mulla on kaikki flankki. Okei, okay, tohon eniten. Okei, okay, here we go. Shoot! Ota siitä vähän turpas. Ja nyt ne niinku totta kai sitten rupee huomaamaan. Jep. Ja nyt ne niinku revealed, eli nyt alkaa se normivaihe niinku mikä XCOM peleissä on ollut. Tää oli siinä ainakin Enemy Unknownista. Alright, here we go. Any social attacks, any blah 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 blah. Mä tiedän miten tää toimii tää peli. Ai, dude, ota vi... Mitä hättää, saki. Okei, okay. Liiku sinne. En oo. Mä en oo oikeesti mitään. Sä kuvitetään väärin. Okei, okay. Here we go, Bush. Sä hävit ja kuolet. Hehehehehehehe. Saakin niitä tähän nyt mitään mitä tuli. Ouu, sä saa nähtävästi juttuja otettua. Totta kai, mä pidän aina score. Jesus! Onneksi sä ammut sen vittu sen plantin tosta eessä, se oli muutenkin mun tiellä, kiitos. Kiitos siitä, alieni. Okei, miten sä oot myös? Sä tulet lähelle. Onno, sillä on flankki. Okei, toi näyttävästi oli tarkoitus tapahtua. Oh, come on. Really, peli? Mä en ois mennyt tollasen paikkaan ite. Vitsi, saakeli. En ois missään vaiheessa mennyt tonne ite. Okei. Okay. Maneuver flank, joo, mä tiedän, flankataan. Here we go. Whee! Ja nyt sulla mulla on flankki suhun, joten... You know... Oh, shit. Okei, okay, here we go. Otat siitä vähän turpas, niin vähän niin face, niin kuin... Yeah! Saakeli. Alien scum. Mä tapan teet kaikki. Nyt on sun vuoro. Mitäs teet? They're closing in on me. What? Okei. Thank you. Kuka liian olikaan? Onks se nainen? On.
Nice. She's calling reinforcements. Stop that. Ow. Transmission. Sulla on siisti ase. Mä haluun sun ase. Central, reporting in. You're late. What have you been doing down there? Taking in the sights. What the hell are these things? They're us. At least they used to be. Human hybrid soldiers. Ew. Advance reward for obedience and service. We've all heard rumors. I just never believed. Eli ne on ihmisiä, jotka on niinku... But we find what we're looking for today. I promise you that's gonna change. Let's move. Eli se on niinku ihminen, joka on niinku fuusioiduttu. Oh, come on. Niin onko se niinku ihminen, joka on niinku... Niinku tota... Niinku laitettu hybridillä tota niinku... Niinku jotenkin yhdistetty alieniin. Hyi! Kamalaa miltä kuulostaa. Fire on anything that moves. Joo, mä tiedän. I know. Overwatch. I know. The main entrance is clear. We need to move on the package. I know! Vittu, että tää onks tää niinku teknologia on vittu ihan hirveesti. Okei, okay, mä haluan, että sä osaat ton. Joten mä wait, what? Really? Mä en voi ottaa tota, mä haluan ottaa ton. Vittu, mene sinne sitten, saakeli. Whee! Ei, ota se matkalla! Jätkähän oli kunnon super soldier. Joo, mä tiedän. Okei, sä nyt sitten haluat. Fine. Jei, scope. Mä sain scopen. Se onkin hyvä. Mutta se on kiva, että tässä niinku on tämmöstä just tota... Tämmöstä... niinkun... Tässä on niinku näitä luutteja tiputettua tolla tavalla. Että saa noita niinku esimerkiksi aseosia. Ja scope on esimerkiksi hyvä, jos me niinku varmaan saa accuracy siihen lisää vastaamaan. Okei, toi on aika coolia. Mä haluun tollasen. Ouu, sä oot punainen jäpä. Mä tykkään punainen jäpä. Musta tuntuu, että susta on vaan ongelmia. Yeah boy! Katso mikä blööö. Tuossa niinku toi mikä veri, tommoista kuplivaa verta. Yes, Overwatch! Yeah! Oh, nice! Hyvin ammuttu. Alright. Mä en malta odottaa sitä, että me päästään niinku siihen virallisesti siihen ihan niinku peru siihen XCOMin, koska tää on niinku tutorimissioni. Mut niinku mä haluan just sitä, että niinku, että me päästään niinku pelaamaan tota niinku kunnolla, että mä saan nimettyä teitä. Niinku teidän nimille nämä niinku mun kaikki soldierit. Se niinku on semmonen, mitä mä haluan niinku juurikin parhaiten. Okei. Okay. Ah, mä haluan ampua. Okei. Okay. No en mä suhu haluan ampua. Taivaan liian. Suhu on enemmän niinku vittu pisseitä. Se really? Jos mä haluan overwatchata. Mä en voi overwatchata. No ammu sitten, Jesus. Jep, mä sanoin, että sä missaat. Se oli 49% chance, come on. Se olis 50-50. What the? Mille mä missaan? Noniin. Liikuhan siihen. Ja open door. Kyllä, kyllä. All shows you can hack. Okei. Okay. Hack the planet! Oh! Unlock door. Kyllä, beginner. Okei, okay, se on niinku 6% chance, että se niinku ei olisi toiminut nähtävästi. Okei, okay, cool. Siistiä. Nice. Yeah! Kyllä. Mä veikkaan, että toi tyyppi kuolee, joka tuolla on ulkona. Musta tuntuu siltä. Ja toi asia on siisti. This is the place. Mitä sä näet? Are you sure? Mikä se on? Yes. Looks like there's an access panel attached. If you get me what? A better look, I might be next time. What? Onks se joku meidän omista? Let's get out of here. Come on, nyt selittää mulle jotain! So you can carry unconscious dead and bleeding units. Okei. Okay. Mitä näet, että joo.
Näitä voi, okei, okay, kolme, blup. Käri on nyt. Eww, se ihan vitsi märkä ja vitsi täynnä likaa ja vitsi tommoista limaa. I know. Let's go, let's go. Okei, okay, toi ulkona tyyppi on kuollut. Sä oot niin kuollut tyyppi, sä oot niin kuollut, Okei, sä kuolit aika nätisti, kun sä menit tohon ikkunalle sille bleh. Pakko myöntää, antaa tyylipisteitä pitää antaa kuolemasta kuitenkin, hei. Silloin jos kuolee, niin pitää antaa tyylipisteitä. Oh shit. Oh shit. Lähene. Blablabla. Bla, bla. Siis se on samaa mieltä. Okei. Okay. Come on, anna mun liikkua. Let me move. Vapa. Blup. Sitten mä nähtävästi. Oh. Okei, okay, cool. Throw grenade. Siihen. Go! Nice. Cool. Lähetä vetele. Kyllä. Lähetä vetele. Come on. Mä tiedän. Anna mun liikuttaa. Jeesus, ei sun tarvii näyttää noin paljon, että hei, mene tänne vitti. Kyllä mä en tiedä mitä pelää. Onks sä kuulet jumalattoman hitaasti? Vitti, että tämmösiä missioita tulee olemaan just tässä pelissä. Mä väikkaan, mä hirveen paljon feilaan näitä missioita, koska auta armias vitti, mä varmasti feilaan. Okei. Okay. Se on vielä lähellä! Se vähän lähellä. Ei vielä, sä oot ihan ok. Okei, sä tulet siihen viereen, Jesus Christ. What? Mulle jäi yksi HP. Niinku, come on. Antaa olla, au. Firebrand, this is Gatecrasher. We need an immediate evac. Get us out of here. Oh, siinä on evac point. Oh, press B to... Okei, okay, I know. Press B to place evac zone here. Bloop. Oh, mä laitan se tohon. Bloop. Jee! Yeah! Vähän valosuuksia. Bloop, bloop, bloop. Siististi kyllä tekee tommosen neljän. Okay. Keep moving. Joo, mä tiedän. I know. Mä liikun siihen. Mä oon menossa siihen. Klikkaa sitä kohtaa. Hyvä. Se jaksa tyyppi. Nice. You did it. Okei, sit sun vuoro. Oh, what? Evac, kyllä. Evac. Mitä? Se niin... Wait, what? Toimiko evac sillä tavalla, että jos yksi vaan pääsee, niinku yksi menee siihen evac zoneen, ja sitten niinku kaikki muutkin pääsee sieltä poikkeen. Koska ekassa XCOMissa se meni silleen, että sun piti saada kaikki ne tyypit siihen niinku evac zoneen, että sä voit niinku lähteä poikkeen sieltä. Mutta jos sä lähit aikaisemmin, niin sit sä jätit ne muut aina pois. What the fuck are you? Mikä hemmetti sä oot? Okei. Ei tässä on ilmiselvästi on niinku uusia alieneita, että niinku se on niinku kiva nähdä, että tässä niinku on uusia kaikkia systeemeitä. Koska tottakai niinku ei se voinut olla vaan niinku lisää sitä XCOM Enemy Unknownia, koska sit se olisi ollut vähän silleen, että come on, olisitte voinut antaa niinku lisää niinku muuttaa vähän. Okei, okay, mikä sä oot? Oot sä joku ihminen? Oot sä alien hybridi? No mikä sä oot? Mä väikkä toi on alieni. I don't disagree. But as it stands now, we risk losing the patient if we don't begin the removal procedure immediately. Okay. We are ready. Good. But let's get on with it. Okei, se näyttää ihmiselle. Sillä on ihmiseni pääkallo. Remarkable. Hei! Just like 20 years ago. Flashback! We were still calling it a war back then. We had no idea what was coming. Response from the cerebral cortex. Good. Prepping for cranial intrusion. Except... Ew, thin man! Ew, that... Ew, me pois mun laavasta, hyi! Preparing to make final incision. These readings are getting really erratic. Of course they are. These implants were never designed to be removed. We are risking severe... No plan B here, people. Do it. Great! Oh, great! Niinku mihin kohta se edes painelee mua? Se näyttää, että se niinku iskisi mua jotenkin kurkkuun tai suuhun tai johonkin. Jaa. Joo, vähän niinku maailma meni vähän niinku... Joo, great.
Kätellään vaan Tin menee, koska siitä tulee aina kaikkein hyvä. Oh shit, ow. Pupillary response normal. Onks toi niitten johtaja? Nähtävästi, koska siltä oli se patsaskin tuolla. Told him it would take more than that to keep you down. Welcome back, Commander. Jee, se on minä. Terve vaan, mä oon ilmiselvästi hengissä. Woo! Okay. Glad to see you're finally coming out of it. Don't envy the headache you must have, though. Still, can't fault Dr. Tigan. Especially as no one's even attempted something like this before. Easy. We're still not entirely sure what they did to you. That chip was buried halfway into your skull. Lost a lot of good soldiers looking for you over the years. Almost gave up hope you were still out there. Acted on the intel as soon as I got word. Not sure what you remember, but a lot's changed. Did the best I could, but the last 20 years have been tough without you. You feel like catching up. Shen has the archive up and running on your terminal. Ah, vanha kunnon tuo. Otherwise, logoissa. I'd go see Dr. Tigan when you're ready. There's some things you should know. He'll be better at explaining them than me. Älä vaan sano, että se sama vanha council on täällä. Se niinku se sama tyyppi, se kaljutyyppi istumassa sille varjoissa. Come on, jos se sama tyyppi on, se mä vihaan sitä tyyppiä. Se ei ikinä antanut mulle mitään. Se aina vaan huuti mulle. Se on sellainen, että sä tuodat, se on okay. What? Oh! Research! Yay! Moi tyyppi! Okei, okay, terve. Impressive, isn't it? Mikä se on? Capable of generating immense power. You're completely harmless to human life. If only the same could be said for the rest of the aliens' technology, Commander. Dr. Richard Tigan, Chief Science Officer. Hello. I am responsible for the entirety of our research here, as well as the procedure you so recently underwent. Joo, mulla on vähän. Welcome to my lab. Takaraivossa. Vähän koskee. Vähän vaan koskee. I'm not sure what Central may have told you, but we found something while removing you from the alien stasis suit. Oh, mitä? A device implanted directly in your occipital lobe. Had I access to the equipment available to me during my tenure at Advent, I would already know the precise nature of its function. However, given time and your approval, of course, Commander, I assure you, I will find out. Which brings to light an additional point. Though aspects of this facility are indeed impressive, I am but one man. Were you to direct additional support personnel and resources to me, I could substantially improve the speed of all our research. A farewell, Commander. Totta kai, I know. Kyllä mä saan olla provider scientist. Ooh, I will begin researching the Advent chip for possible insights as to its function. Yeah, mä tiedän, Commander. I know. I'll contact you when I have a full report available. I know. That research will keep Tigan busy for a while. In the meantime, you might want to head down to the armory. Ooh, tää on shipissä! Tää ei oo nää maa-alue, vaan tää on semmos shipissä! Cool! Jane Kelly was instrumental in the operation. She earned enough experience for a promotion. Promote! We should take care of that now. Oh, cool! Me ollaan niinku alieneette niinku aluksessa niinku nyt täytty tää Bane base vähän siisti. Capable of moving independently in concealment while engaging enemies at close range. Sulla miekka, nice! Vittu, jos sä et saa valosapeli jossain vaiheessa, mä no. Mua on pakko saa semmonen. Okei, yay! Jay Kelly, slash, attack an enemy with the movement race with your sword. We're off to a good start. Our troops will only get stronger as they gain experience. Mhm. I got it. Okei, okay, mä oisin halunnut nimeä tässä, mutta okei, okay, mennäänpä takaisin Britkelle. I heard you, Shen. When we get the thing, you'll be the first to know. Yay! Attention! Unauthorized presence detected. Commander! Give me a second. Execute Echelon Protocol. Attention. Senior Command Exchange confirmed. I had wanted that to be a little more ceremonious, but we've got something. A local resistance cell just located this hybrid magnetic power converter that Shen's been pushing us to find. Oh. They tracked the device to a nearby Advent convoy and are attempting to take it down. If we can bring this converter back in one piece,
we might actually get this place up and running and give the aliens a real war for a change. A squad is prepped and ready to launch on your order, Commander. Oh! Just give the word. Jei, mä oon niin valmis. I'm so ready. Wow, tää näyttää siistinä. Okei. Okay. Jollekin teistä mä pystyn antamaan sen sulle shotgun. Assault rifle. Okei. Okay. Veikkaan mä voisin sulle tota... Mistä me niinku... muokataan näitä. Tästä me saadaan sulle ehkä skopeikkö. What? Tää näyttävästi... Resistance Warrior Kevlar. Okei, tää näyttä... Sä oot niinku vähän niinku alasti ton kanssa. Okei. Mä en näköjään pysty sitten niinku laittamaan sitä mun skopeen. Me löydettiin se skope sille kamaa, mutta mä voin editoida näitä nytten kai. Ai en mä pystykään. Great. Okei, launchataan mission, koska mä haluan kuitenkin vielä yhden niinku... missioni saa veettyä. Tässä on vähän siistiä. No mä haluan kuitenkin saa yhden mission. Tästä videosta saattaa tulla vähän pitempi kuin niinku, mitä mä ajattelin, mutta... tässä on niin paljon tästä tarinaa, niin sen takia tästä tulee vähän niinku se juttu. Recover Advent Power Converter Objective. Neutralize all enemy targets. Recover Advent Power Converter. I got it, Bosch. Mä pohjan tän. Kato meidän tiimi. Vitsi tällä on niinku, vitsi nätit shadit. Niinku tyyppi, sä kuitenkin, sä oot menossa tyyliin pimeessä. Niinku tappelemaan, siellä on sitten aurinkolla. Siis, niin cooli se tyyppi. Nätti alue. Täällä on lunta. Oh shit. Woohoo. Nice. Niin siistiä. Tää on kiva, kun noilla toi omaa maan lippu tossa niinku noin selässä. Tos siistiä. Okei. Energy readings are going crazy. I'm guessing we don't have much time before it explodes. Oh. Tää on aikalimitetty. Shit. Shen's working on a way to stabilize that thing, provided we can get close enough to access its core. Okay. Stay in the shadows until we can get a better read on the situation. I got it, boss. I'm gonna do it. Alright. Pysyt siinä. Niinku tää on just hyvä, koska me ei tarvi niinku just pelätä niinku sitä, että me niinku alienit näkee meidät niinku liian aikaiset, ne yllättää meitä. Koska se periaatteessa käy järkeen, koska myöhän ollaan nyt niinku periaatteessa ne, niinku, että ei ne oota, että myö hyökätään niiden päälle. Niin se niinku on nyt sillä mielessä just hauska, että niinku myö pystytään niinku yllättämään ne, joka käy järkeen myös tarinallisesti ja niinku muutenkin. Koska niinku myö mennään kuitenkin missioon, että ei ne voi niinku, ne jotka niinku tyypit, ei voi yllättää meitä, koska niinku... ne vaan on täällä. Ne vaan niinku yrittää suojella tätä systeemiä. Okei, tossa niinku näkyy turn suddenly destroyed. Okei, me pitää niinku oikeesti ruveta liikkumaan vähän nopeammin. Come on. Go. Go. Okei, missä ne tyypit on? Siinä. Okei. Okay. Sure to training or blah blah blah. Tiedän. Overwatch. I know. Ja tosta menee se raja. Okei. Okay. Mä menen tohon. Come on, go. Nice. Okei, okay. Miten kautta mä pystyn... Pystyn menemään tohon. Mene tohon. Harmi, kun mä en pystynyt laittamaan vielä Overwatchia, koska nää niinku juoksee niin pitkän matkan. Okei. Tohon. Damn, action camera! Whee! Here we go! Okei, katsotaan lähteekö... Okei, ne liikkuu tonne suuntaan. Alright. Me ollaan suhteessa lähdetty, meillä ei ole mitään hätää ton kanssa, että toi niinku räjähtäis niinku... varsinkin, että vuorot loppus. Okei, te jäätte sit siihen! Kiva! Okei, te jäätte siihen, jos mä menen tohon... ne näkee mut. Mutta jos mä menen tonne... ne ei vielä näe mua. Kyllä, näin. Me voidaan overwatchata. Kyllä. Ja sitten, pystynkö me näkemään tästä noita tyyppejä? Okei. Jos mä menen tohon, niin automaattisesti, kun se niinku ne huomaa mut, vai mitä tuossa tapahtuu? Okei, mä en uskalla vielä. Mä menen tohon. Go. Ja mä näettävästi näet tyypit siitä. Yes, näet. Eli heti kun ne liikkuu, niin meillä on niinku overwatchit päällä, eli niinku, ne on vähän niinku fucked. Siinä mielessä. Alright. Okei. Okay. Mä vielä kehtaan laittaa tota toi... Mä veen ton viimeisen tonne ihan niinku tonne ihan iholle. Näin. Nice. Eli nyt mä vien sut tänne ihan iholle. Joten katsotaan huomaako ne heti.
Joo, mä tiedän. Mä näin sen aikaa sitten. Nice. Jen is uploading the fix right now. Okay. Come on. Mä haluun... Come on. Oh, come on! Okei, ne huomaa heti, jos mä meen tohon, elikkä... Yes! Yes! Ja missasit! Hyvä! Hyvin ammuttu siellä takarivissä. Sä osuit! Viisi tämänkin, nice. Nyt sä! Oh, come on! Se ei kuollu. Silleen yks HP! Oh no. Niitä on paljon. Okei. Mitä tää että? No! No! What? Sä markkasit mut. Ei oo ok. Okei. Oh no, mä oon niin huono. Miks mä jätin sut siihen? Au, paljon. Mä oon vielä hengissä. Okei, mulla on vielä 3 HP:ta. Mä oon vielä hengissä. En oo pitkään. Okei, siellä jäi Overwatchiin. Ja sä varmaan ammut mua. Jep. Okei. Mun ei olisi pitänyt tehdä tota, mutta oh well. Okei. What? What is happening? Okei, whatever. Alright, nyt sun vuoro. Sulla on tyyppi tuolla, niin mä voisin flänkätä sut. Flänkkää sut tohon. Hop. Ja nyt mulla on flänkki sun, joten you know what? You're gonna die. Oh, come on. Yes. Please die. Yeah! Yeah, son of a bitch! Ota siitä, Sagni. Nice. Promotion! Yay! Okei, se sun vuoro. Mä... Mihinkö mä pystyn vetämään? Mä voisin vetää sen tohon, niin mä saisin flaggetta. Plus siinä mulla on myös suojaa. Alright, se Sagni. Sä Sagni idiotti. You're gonna die! Push! Kritikali. Blues. Nice. Kill confirmed. Hyvä. Hyvin teet. Promotion, yay. Alright, sit sää. Noin näyttävästi rupee liikkumaan jossain vaiheessa. Katsotaan, pystyykö mä ampumaan. 48. Tätä itteni Overwatchi, jos niin... Vai pitäisköhän sittenkään? Voisin periaatteessa liikkua eteenpäin, mutta... Tässä on half-kaveri. Tässä olisi full-kaveri. Okei, mä liikun tohon. Vai hetkinen. Ei vitsi, se menee just siihen, että mä en yllä siihen. Okei. Alright. Mä liikutan sut tohon. Ja mä laitan sut Overwatchiin. Sä saat katto. Ja mä tiedän. Ranger pystyy niinku, me pystytään run and niinku slashaamaan. Eli mä voin juosta ton viereen ja lyöstä, mutta musta tuntuu, että se ei oo mitään järkeä, koska tuolla on toi tyyppi. Se on kuitenkin yksi ja mä en, tää on niinku vähän ongelma nyt, että mä oon vähän niinku ottanut osumaan vähän liikaa. Okei, sä vaan metsi. Sä met siihen. Ei siihen! Oh, come on. Overwatcha, vittu toi paikka niinku, sori, se oli mun nappimoka. Hyvä, ammu sitä! Yeah, you can do it! Nice, hyvä damage. Okei, se ampuu tätä. Okei, se markkas mut. Macintosh. Really? Really, peli? Okei, come on. Overwatchi! Mä katsot sä väärä suuntaan! Fuck! Au. Okei, onneks ei apurut tota toista, koska se flankkas mut. Okei. Tää on hyvä. Tää on niin hyvä. Selikot siihen. Nice. Okei, sulla on 64 ja se on 34. Okei. You know what? Fuck you! Hehehehe, nice. Alright. Nice. Alright. Ja mä tiedän. Sä voisit periaatteessa liikkua tohon. Saatat sen systeemi siitä. Okei, meillä on 4 rundia kuitenkin vielä. Skope! Yay! Okei, sit sä voisit liikkua tonne. Sä voisit alkaa liikkua niinku tonne eteenpäin. Hyvä. Yes! Nice! Alright, sit sä menet ilmiselvästi. Sä menet tohon ja ammut sitä suoraan naamaan! Suora face! Right in the face! Peris mä voisin jättää fraggranaita ja tappaa se, yrittää tappaa sitä, mutta tässä kuitenkin on... tässä on 36! Mä en tiedä, aloinko mä kuluttaa fraggranaita tähän. Okei, mä heitän sen. Fuck it! You're gonna die, bitch! You're gonna die! Siitä! Sagli, siitä saatko sä markkan? Todella tässä oli pieni overkilli, mutta whatever. Yeah, promotion. Nice.
Okei, nyt sun vuoro. Sä voit lähteä liikkumaan tänne suuntaan. Tästä tulee lisää tyyppejä. Go, go, go. Go, Jenny, go, go, go. Tää onko se Kelly vai mikä se oli? Täällä on. Täällä on alieneita lisää. I know. Kolme rundia vielä. Se on niinku pitkä aika vielä. Arvet, sä voit liikkua tohon. Voit silloin häkää tästä. Hack the planet tai jotain muuta vasta. Et, koska se niinku menee liian pitkäksi. Se juoksu. Vaikka silti voisi mennä ehkä tohon. Paitsi se olisi niinku tämä vuoro kun tulee, niin se pääsee kyllä tuohon ja hoitamaan se. Okei. Okay. Mä liikutan sut tohon, että sä voit sit suojata. You can protect. You can protect. Alright. Sä voisit liikkua. On kyllä huonoja paikka. Sä menet tohon ja overwatchat. Sä katsot näitten läpi, että se on niinku mitä. Katsot, ettei kukaan tuu lävit siitä. Sä sitten voit liikkua siihen. Moving on target location. Ja nyt voit sit säkin overwatchata. Plus! Nyt sä menet tohon ja sä nähtävästi pystyt ehkä häkkäämään tosta. Ehkä. Et pysty edes! Overwatcha sitten. Okei. Okay. No sä pystyt liikkumaan siihen. Ja nyt sä ajat sen, please. Kyllä, hack the planet. Hack! Yeah, boy! Mikä? Stabilize. Sä laittaa tätä. Oh. Joo. Yay! Nice! Woo! Me tehtiin se, pojat ja tytöt. Lahtavaa, loistavaa. You did it. Well done. Readings are returning to normal. Well, mostly normal. Okay. Firebrand is en route, but I wouldn't take any chances. Okay, liikku tuohon. Oh, oh, oh. Näit sä ne? Oh, sä näit ne. Onks toi sektoidi? Hyi, sä oot ruman näkönen! Sä oot jumalattoman ruman näkönen! Sä oot ruma. Okei. Okay. 42, 40 ja 30. Fuck it, mä heitän frag-granaate. Ja siitä vittu, siitä sora. Feissi! Ota se! Boosh! Ja nyt sä oot taasin vaan avoin. Täysin avoin vittu damagele. Mä en kyllä yllä tonne, enkä mä pysty juoksemaan sinne asti. Shit. Shit. Tää on niin huonosti vitte kaikkia niinku suojaa. Mä liikun tossa tohon. Tosta sä ehkä näet sen. Et varmaan kovin hyvin, mutta näet kuitenkin. Jep, sä näet sen kyllä. 65. Go! Asu! Sä missasit! Come on, tyyppi! Mä ois pitänyt laittaa Overwatchin. Shit. Shit. Mä tiedän. I know. Alright. Taas sektori. Go! Nyt tapas se. Please tapas se. Kritiikalli! Nice. Se kuoli. Boosh! Hyvä. Alright. Sitten on sun vuoro. Älä markkaile mua! Tai mitään. Okei, sä vaan huusit ihan huvikses. Ii! Au. Sori tyyppi, sä olit vähän liian avoinna. Sori, se oli täysin mun moka. Sori. Ore, mä voisin yrittää flänkätä ton. Mä voisin mennä tonne. Flänkää sut saakli, you son of a bitch! You gonna die, bitch! Boosh! 72% tyyppi! Oh, come on! Sä et voi... Okei. Paljon sulla osuma? 36. Ensin mä laitan sut vaan Overwatchiin. Jos se liikkuu, niin siitä. Okei. Jos se liikkuu, niin sä hoit sen. Tohon. Tossa on full kaveri, joka on tosi outo, koska se on vaan yksi puu, mutta sure. Okei, paljon sulla on? 30%. Ii. Overwatcha. Nyt säkö pystyt juoksemaan ja lyömään? Slash. Toi? Kyllä. Oh! Okei, okay. Slässä! Go! Käytä sitä miekkaa, minkä mä annan sulle! Nice! Tää oli coolia. Okei, okay. Mitä tapahtuu? Yes, mission complete! Boosh! Woo! Charges murdit, mä tiedän. Mä oon huono tässä pelissä. Yeah! Woo! Successful, joo, mä, no, new recordi varmaan kaikkiin, kun en mä oon aikaisemmin nyt pelannut tätä. Silleen, come on, peli. Sä tiedät, että niinku, whatever.
toi tuntuu tosi kivalle. Varsinkin niinku tuntuu tosi kivalle niinku pelata teidän kanssa tätä niinku mä oon niin onnessani. Okei, return base, come on. Come on. Okei. Okay. Yeah, let's go! Boost! Miten me saatiin hyödyksi siitä, kun me disabloitettiin se systeemi? Whee! Sankarit on koto. Näet isä, pojat ja tytöt. Vaikka mä en nyt vielä saanut nimettyä ketteitä, mutta ensi jaksossa mä nähtävästi pystytään. Oh, come on. Remote. Drone! Specialists deploy robotic drones on the battlefield that can be outfitted for combat or field medic duty. Oh, nice! Yeah, sit tuli specialist! Nice! Cool. Promote! Sniper! Just like boom. It sounds, our sharpshooters engage enemy targets with pinpoint accuracy from extreme range. They're also trained in pistol marksmanship. Yes! The pistol näyttää aivan jumalattoman tehokkaalta. Nice! Sinä! Me slaissa ja... Nice! Grenade launcheri! Nice! Harmi kun meidän toi miekkatyyppi sen promoteita. No sehän sai siinä viime missionissa sen promoteita, whatever. Yeah, continue. Let's go. Yeah, boy! Mikä se on? Kaikki on silleen, mä en koske tohon, toi varmasti ja niinku, no, mä en halua koske tohon, se näyttää pelottavalle. Yeah! Commander, the ongoing stress of combat Charger shaken, reduce will. Engineering, mitä täällä tapahtuu? Okei, moi! Okay, reworked your repulsors with some of the parts I salvaged from your old engine. Should fix that stabilization problem you had. Okay. Come on, Rover. It'll work. Yeah! Ah, it's a sepe. Commander! Getting our tech to talk to theirs is harder than you think. Lily Shen, Chief Engineer, at your service. Lepo. You were probably expecting to see my father. In all that's happened, I'm guessing Central didn't tell you yet. Aww. He's gone. Dad gave everything he had to get us this far. This entire ship is his life. Mä näisin tupla saluten. I know he would have loved to show you around the place himself. He used to talk about you a lot. You can be sure I'm ready to finish what he started. Mä oon täällä. But from here, sä katsot ihan väärä suunta. Pretty much anything you come up with. And with a little more help. Well, you'd be amazed with what I can do. Mä luotan sun, Shen. It was an honor to finally meet you, Commander. Miksi pitää robotilla olla räpyttimet? Sille really instant beat. But I should be able to put some of the stuff together in no time at all. Yeah. I'd suggest we get started with sä puhut tuolla oikealla ylälaissa ja sä et puhu tässä ollenkaan. Tuntuu vähän hauskalle. Anyway. Oh, okay. Mä yritän vaan saa niinku mahdollisimman paljon tätä niinku tämmöstä tarinajutut niinku pois tässä niinku jaksossa. Commander, excellent timing. Moi. There's been some progress. I've managed to break down several key components of the chip implanted into your skull. My analysis reveals that its primary function was that of a conduit, passing a vast amount of data directly to your cerebral cortex. With the primary connection severed, much of that data is lost. Several fragments do remain, however. Ghosts, if you will. Observe. Tactical combat simulations. War games. The sheer volume of encounters you were processing was astounding. It is truly remarkable that you survived as long as you did. Though this may seem disconcerting, there is still some good news. This chip bears a striking resemblance to a medical implant I briefly assisted in developing at the gene therapy clinic in New Providence. My understanding was that the implants were intended for high-ranking Advent officers only, okay. Captains or above.
Retrieving a chip from such an officer would be the only way to know for certain. A greater understanding of these implants would undoubtedly benefit us all, Commander. Älä oli, mä hankin sulle sen systeemin, koska ei, mä I'm your man, tämmöisessä. Yeah! Eikö sä mean? Okei, okay, cool. Okei, modulo weapons. 3 days. 2 advent corpses. 1 advent officer corpses. Mä haluun kyllä ehkä modulaisia weaponeita. Yeah! Okei, okay. Mä tain jättää tän jakson tähän, koska nyt me viimeinkin saatiin nähtävästi nyt eniten poikkeen noita näitä systeemeitä ohi nyt tämmösiä niinku tutorialitteja. Sedra, shush! Niin, mä tein jätän tämän jakson tähän, mutta jatkossa nää tulee todennäköisesti olemaan puolituntisia jaksoja, joten niinku ei kannata huolestua, että näistä tulee niinku hirveän pitkiä jaksoja, koska mä en halua niinku liian pitkiä tehdä. Että musta tuntuu, että puolituntisia on semmosia sopivia, mutta saattaa joskus mennä, että episodit menee vähän pitemmäksi johtuen missioista tai muuta vastaamusta. Kuitenkin yritän pitää ne semmosina, mutta tää tuntuu niin siistiä, tää vaikuttaa niin siistiä, tää aluskin on niin siisti, koska tää on tämmönen alien ship ja mä oon niin onnessani. Ja mä ootan sitä, että mä pääsen teitä niinkun nimeämään ja tappamaan. Eikö siis pelastamaan ja hoitamaan niinku teidät missioneissa läpitte. Mut anyway, kiitoksia taas kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, niin pääsit tykkänappi tuolta alapuolelta. Arvostaa todella sen teette. Musiikkakaverit ja kaverit taas kelle vaan. Musiikka pitää oikein kauneja nähdä taas ensi kerralla. Ja se on moi moi!